tutkimuksen nykypäivä. Tervetuloa vaan kaikille monipäiselle joukolle sinne linjoille. Mun nimi on tosiaan Teemu Jokilaakso ja mun tavoite on avata tämä luentosarja esittelemällä lasten ja nuorten kirjallisuuden historiaa lähinnä suomalaisten näkökulmasta ja myös tutkimuksen nykypäivää. Ja, kuten lastenkirjallisuuden käsittelyä kirjallisuushistorioissa sekä erilaisia tutkimusintressejä ja näkökulmia, joiden kautta lasten ja nuorten kirjallisuutta on totuttu 2000-luvun mittaan ja aivan viimeaikaisimmassa tutkimuksessa käsittelemään. Mä olen tosiaan jo väitöskirjatutkija Tampereen yliopistosta ja mun omat tutkimusintressit on siellä aikuis- ja nuorisoyleisöiden välissä tai aikuisille kirjoitetussa kirjallisuudessa ja lapsikuvauksessa. Lupauksessa suomalaisessa 2000-luvulla pääosin julkaistussa romaanissa muun muassa Monika Fagerholmilla ja Maria Peuran kaltaisilla kirjoittajilla, ja tämä näkisin resonoi jonkun verran sen kanssa, että kuten luennossa tulen puhumaan, niin myös näitä yhteneviä tutkimusintressejä on totta kai lasten ja nuorten kirjallisuuden tutkimuksella kuin ihan sitten aikuisyleisöllekin julkaistulla kirjallisuudella. Luonnon aluksi mä aion ottaa huomioon ihan tämmöiset yleiset yleiseurooppalaiset yhteiskunnallisessa ja kulttuurissa tutkimuksessa ja keskustelussa ja taiteessa vaikuttavat lapsikuvat, jotka siis vaikuttaa yleisemmin länsimaisessa ajattelussa lasten yhteiskunnallisen aseman ja lasten nuorten kuvaamisen taustalla. Esim. Valistuksen ja romantiikan aikana syntyneet tavat ymmärtää lapsuus, jotka vaikuttaa suuressa määrin nykyaikaisenkin lapsuutta ja nuorotta kuvaavan kirjallisuuden taustalla. Ja huomionarvoista on, että tämä tiedostetaan vahvasti myös kirjallisuuden tutkimuksessa. Esittelen kirjallisuuden ja kulttuurituksen tutkimuksen tapoja käsitellä ja käsittelistää lapsuutta. Mä laitan nämä mun diat tässä vaiheessa päälle, ettei unohdu. Noin, nyt toivottavasti näkyy mun kansikuva, jossa olen koittanut jotain sanoa näillä kuvillakin lasten ja nuorten kuvaamisesta eri yhteyksissä. En lähde taidehistorioitsijaksi, eli en tarkemmin analysoi esimerkiksi Magnus Enkelin Poikia rannalla -teosta tässä, mutta jotain jollakin tavalla se mun mielestä resonoi lapsikuvassa ja tässä valon kimalluksessa vaikkapa nyt itse tutkimieni Monika Fagerholmin ja vaikkapa Siiri Enorannan tai vaikkapa Sallasi Mukan lapsuuden kesän ja kimalluksen kuvausten kanssa. Aluksi tässä tosiaan olisi pieni luentorunko, josta nyt en sen enempää sano. Voidaan aloittaa siitä suoraan, eli mennään historian ja länsimaisen lapsikuvauksen juurien kautta. Harvaa lapsuuden ja nuoruuden kuvaamisen tapoja erittelevä esitelmä kai ei aloita maininta ranskalaisen valistusfilosofi Jean-Jacques Rousseaun varhaisen lapsuuden olemusta kuvaavan kasvatusoppaan Emilen, eli kasvatuksesta toteamuksesta, joka siis kuuluu, että emme tunne lapsuutta. Niin perinteisiä lapsitieteitä kuin lapsuuden kuvaamista fiktion keinoin luonnehtii usein ajatus, että lapsuudesta saatu tieto on hyvin usein ja pääasiassa aikuiskeskeistä, aikuisten muodostamaa ja välittämää. Sitten siitä jää puuttumaan alkuperäinen lapsen oma kokemus. Perinteisessä lapsen kuvauksessa lapsuus on totuttu jättämään jollakin tapaa arvoitukseksi, mikä on ruokkinut lapsuuteen liittyvää kulttuurista mytologiaa. Lapsuuteen liitetyt viattomuuden, mysteerin, autoiden ja rehellisyyden määreet ovat osin perua tästä ajattelumaailmasta, eikä niistä kulttuurisena ajattelumaailmana liene päästy eroon tähän päivään mennessä, vaikka toki voidaan sanoa, että lapsuudesta tiedetään nykypäivänä huomattavasti enemmän kuin vaikkapa valistuksena romantiikan aikana länsimaisen lapsikuvan perusteiden syntyessä. Nykypäivän valtavan tietomäärän ja eri alojen lapsuutta ja kuvausta koskevan tutkimuksen äärellä voisikin todeta, että itse asiassa tunnemme lapsuuden tänä päivänä paremmin kuin koskaan. Samaan tiedolliseen vinoumaan on juuri suomalaisessa kirjallisuuden tutkimuksessakin kiinnitetty huomiota
Esimerkiksi kirjallisuuden tutkijoiden Jutta Ahlbäckin, Päivi Lappalaisen ja Kati Launion sekä Kirsi Tuohelan toimittamassa vuoden 2018 artikkeli, joka on Childhood Literature and Science Fragile Subjects. Teoksen tutkimusartikkeleissa lapsuuden kaunokirjalliset representaatiot ja lapsuutta koskeva niin kulttuurin tutkimus kuin muu tieteellinen tieto pyritään saamaan dialogiin keskenään. Tämä Fragile Subjects-teos analysoi lapsuuden kuvia valistuksen ajalta tähän päivään, mikä mahdollistaa ajan mutta mittaan tapahtuneiden merkittävien käännekohtien muutosten identifioimisen sekä osoittaa, kuinka vaikkapa 1800-luvulla syntynyt lapsuuden kultiksi kutsuttu ilmiö ainakin joiltakin osiltaan on yhä voimissaan myöhäismodernissa länsimaisessa kulttuurissa. On siis ajateltu, että ajatellaan yhä jossakin määrin, että kun lapsi kasvaessaan oppii kielen ja rationaalisen ajattelun, niin jotkut aiemmat kokemisen tavat tuhoutuvat. Yhtenä tärkeänä länsimaista lapsikuvaa luonnehtimana käsitteellistyksenä on tässä dian alussa lainattu sosiologiaa tutkineen Chris Jenksin erottelu, jossa kaksi lapsuutta määrittävää kuvaa länsimaisessa ajattelussa hänen mukaansa ylittävät ajan ja kulttuurin, eli voidaan sanoa, että ne ovat niin syvällä kulttuurissamme, että kumpainenkin vaikuttaa yhä lapsikuvausten ja käsitysten taustalla ja ovat riippumattomia aikakaudesta tai kulttuuripiiristä. Ensimmäinen Jenksin jaottelemista länsimaisen lapsikuvan puolestaan tämä niin kutsuttu dionyysinen lapsikuva, jota on perinteisesti luonnehtineet kesyttömyyden, omapäisyyden ja aistillisuuden määreet, jotka ovat länsimaiseen kulttuuriin muodostuneet kristillisen doktriinin perisyntikäsitysten pohjalta. Sitten tämän dionyysisen myös pahana ja villinä kesyttömänä nähtävän ja sitten kontrolloitava ja rajoitettava lapsikuvan vastakuvaksi jäsentyy Jenksin erottelussa tämmöinen apolloninen, viattoman, hyvän ja enkelimäisen lapsen kuva, joka on puolestaan muodostunut modernimpien lapsikeskeisten näkemysten ja lapsen toimijuutta korostavien näkökulmien lähtökohdaksi. Näihin Jenksin lapsikuvan erittelyyn sisältyy myös lapsiin kohdennetun sosiaalisen kontrollin määrä, eli se kuinka eri aikakausina lapsia on eri tavoin kontrolloitu ja saatettu koulutuksen ja muun indoktrinaation piiriin. Tämän mainitun Fragile Subject-kokoelman kirjoittivat hienokseltaan kiistävät sekä lapsikuvan ajasta riippumuneen että tämän Jenksin määritelmien rankan dualismin ja kiinnittävät huomiota siihen, että monipuolisia ja kyseisten määritelmien tai lapsikuvien piirteitä sekoittelevia lapsikuvia on esiintynyt ja esiintyy myös moderniteetin sisällä. Samanlaisen tulokseen on päätynyt alla olevassa lainauksessa kirjallisuuden tutkija Karen Sanchez-Epler, jonka ohjaisessa määritelmässä korostuu lapsuuden uusiutuminen ja muokkautuminen ajassa, mikä huomionarvoisinta se on. Se muokkautuu ja toisintuu myös tarinoissa, joita lapsuudesta kerrotaan. Näin ollen, mitä tulee länsimaisen lapsikuvan teoretisointiin ja niiden soveltamiseen kirjallisuuden tutkimuksessa, on syytä muistaa, että yksittäiset teokset eivät sinänsä tyypillisesti kai suoraan noudattele mitään tiettyä lapsikuvaa. Ja ylipäätään Jenksin jaottelu on kritisoitu sen liiallisen dualistisuuden vuoksi. Kuitenkin kai voidaan ajatella, että eri aikojen kirjallisuuksien tavoissa kuvata lapsi on enemmän piirteitä jommasta kummasta lapsikuvasta. Eri ajat nostavat esille eri puolia lapsuuskäsityksistä ja samaan aikaan voisi todeta, että 2000-luvun lasten ja nuorten kirjallisuudessa sekä sen tutkimuksessa juuri syvään juurtuneiden perinteisten lapsikäsitysten ja kuvaamisen tapojen kritiikki, kyseenalaistaminen ja monipuolistaminen ovat ehkä tärkeimpiä lasten kaunokirjallisia kuvauksia määrittäviä tekijöitä. Vielä Fragile Subjects-teoksesta, jonka kirjoittajat kiteyttävät, että lapsuus sijaitsee samaan aikaan sekä itse ymmärryksemme että kulttuurisen moderniteetin ytimessä. Sen lapsuuden kuvan ympärille on kudottu mitä moninaisempia risteileviä ideoita, myyttejä ja ideologioita. Voisi sanoa, että lapsuuden merkitys kulttuurissa on niin korostunut, että teoksen kirjoittajat ehdottavat jopa perinteisesti sosiologissa suuntautuneen kulttuurin tutkimuksen paradigmaa hallinneiden pääkäsitteiden, kuten luokan, sukupuolen ja rodun rinnalle lapsuuden käsitettä yhdeksi pääkäsitteeksi. Ja tässä he liikkuvat nähdäkseni myös nykykeskustelussa ja myös kirjallisuustieteen teoriassa yleistyisen ajatteluun intersektionaalisuudesta teoreettisena viitekehyksenä myös fiktion tulkinnassa. Uudenlaisen moninaisuuden ja monisuhteisuuden sisällyttäminen keskusteluun lapsuudesta ja nuoruudesta sekä tutkimukseen lasten ja nuoren kulttuurisista esittämisen tavoista kirjoittavat perustelevat sillä, että lopulta erottelu lapsen ja aikuisen välillä on perustava sosiaalisille rakenteille ja valta-asetelmille, eikä sitä voi siten rajata erilleen, kuten usein tehdään. Tutkimuksessa tämä on lihallistunut jotenkin suomalaisittain koko
lastenkirjallisuuden lajityyppiä synnyttämässä olleen ja lapsuuden erityisyyttä korostaneen romanttisen aatevirtauksen tai romanttisen lapsikuvan kyseenalaistamisena, jota tulen käsittelemään tuonnempana paljon. Yksi huomionarvoinen ja nykytutkimuksessa varmasti nousemassa oleva uusi avaus on myös tutkia, millaisia lapsikäsityksiä on tämän hegemonisena pidetyn länsimaisen jaettelun ulkopuolella ja missä määrin lapsen ja nuoren vaikkapa erilainen kulttuuritausta vaikuttaa hänen sijoittumisensa ja tapoihinsa ja jäsentää yhteisöä ja yhteiskuntaa, jossa hän elää. Totta kai edelleen, millä tavoin tätä kuvataan lasten ja nuorten tai yleisemmin kaunokirjallisuudessa. Otetaan tähän kohtaan lasten ja nuorten kirjallisuuden kontekstista ja hieman teoreettisia lähtökohtia. Käyn tässä kohtaa esitelmää läpi joitakin kiinnostavia, ajankohtaisia ja toisaalta uusia, hieman totutusta poikkeavia lasten ja nuorten kirjallisuuden tutkimuksia ja tutkimusnäkökulmia. Ajatuksena on myös tunnistaa lasten ja nuorten kirjallisuustutkimuksen yleisöjä ja kohderyhmiä, jotka mielellään laajoiksi, moninaisiksi ja siksi erilaisten tarpeidensa mukaan erilaisia tutkimuksellisia näkökulmia vaativiksi. Lasten ja nuorten kirjallisuuden ja sen lapsuuden ja nuoren kuvaamista käsittelevä tutkimus, kirjallisuuden yleisöjen ja kohderyhmien tunnistaminen sekä monet muut alaan liittyvät kysymyksen asettelut koskevat niin kirjallisuuden ja kulttuurin tutkijoita kuin lasten ja nuorten parissa työssään toimivia opettajia, kasvattajia, nuoriso- ja sosiaalityöntekijöitä sekä myös kouluissa ja kirjastoissa toimivia ihmisiä. Lopulta voidaan sanoa, että yleistä, joista tutkimukseen pohjaavaa asiantuntevaa kirjoittamista lasten ja nuorten kirjallisuudesta tarvitsevat niin kirjoitus- ja kasvatusalan ammattilaiset kuin oikeastaan ketkä tahansa vanhemmat tai isovanhemmat tai muut lasten kanssa tekemisissä olevat. Taustana vielä edellä mainitulle Fraser Subjects-kokoelman sekä Sanchez Eplerin lapsuuden määritelmälle voi pitää tässä myös Karin Lesnik-Obersteinin kiteyttämää konstruktivistista lapsikäsitystä, eli että lapsuuskäsitteenä on jotakin, mikä luodaan ja rakennetaan uudelleen kunakin aikakautena eri kulttuuripiireissä ja poliittisissa ideologioissa. Näin ollen kaikki edellä mainitut aika, paikka ja ideologia, kuten monen muun tekijän ohella, vaikuttavat siihen, millaisena lapsuus nähdään ja mitä siitä ajatellaan tai toivetaan ja koetaan sopivaksi ajatella. Tästä määritelmästä käy hyvin ilmi, että käsityksemme lapsuudesta siinä, missä lapsuutta kuvaavan kirjallisuuden käsitykset ja kuvat voivat sulkea sisänsä hyvinkin ristiriitaisia piirteitä. Tämä myös saattaa olla yksi syy sillä, miksi lapsuus on juuri niin tärkeä ja tosin kiistanalainen ja alati uudelleen määrittelyä kaipaava ilmiö. Kuten edellä on huomattu, lasten ja nuorten kirjallisuus on vahvasti aikaan ja aikalaiskeskusteluun sidottu kirjallisuuden laji. Myös kirjallisuuden tutkimuksen piirissä on keskusteltu tavoista, joilla lasten ja nuorten kirjallisuutta on tutkitaan ja voitaisiin tutkia. Kirjallisuuden tutkijat Maria Laakso ja Myry Voipio toteavat kirjallisuuden tutkimuksen aikakauslehti Avaimen lasten ja nuorten kirjallisuuden keskittyvässä teemanumerossa vuodelta 2017, että lasten ja nuorten kirjallisuutta yhdistää ennen kaikkea tarkasteltu aineisto, ei niinkään tietty teoriavälineistö. Esimerkiksi lajien historiallisen kehityksen tarkastelu ja lasten ja nuorten kirjallisuuteen liittyvät ainutlaatuiset kysymykset yleisöstä ja eri ikäisten tai kaksoisyleisöjen puhuttelemisesta vaativat kuitenkin lasten ja nuorten kirjallisuuden tutkimuksen kontekstin tuntemusta, joten siinä mielessä nimenomaan lasten ja nuorten kirjallisuuden lajityyppien ja alalajien, kuten vaikka tyttö- ja poikakirjallisuuden, satujen ja fantasian tai young adult YA-dystopioiden kehittymistä luotaavan ja kirjallisuushistoriaa rakentavan tutkimuksen tunteminen ja soveltaminen on tärkeää lasten ja nuorten kirjallisuutta tutkittaessa. Nykytutkimuksessa kai valitsevana eetoksessa, kuten Laakson ja Voipion artikkeli hienokseltaan esittää, on, että lasten ja nuorten kirjallisuutta ei tulisi tarkastella vain sille varatussa tutkimuslokerossa. Päinvastoin se tulee tarkastella myös osana muuta kirjallista kulttuuria. Mikään ei näet estä soveltamasta lasten ja nuorten kirjallisuuteen samoja teorioita ja metodeita, joita käytetään perinteisemmin aikuisille suunnatun kirjallisuuden tutkimukseen. Tämä näkökulma laajentaakin mukavasti mahdollisuuksia lasten ja nuorten kirjallisuuden käsittelyn suhteen, mutta sisältää toki myös hienoisen ajatuksen kai siihen suuntaan, että jossakin vaiheessa aikaisempi tutkimus olisi kenties soveltunut lasten ja nuorten kirjallisuuteen jollakin tapaa kaavamaisia tai yksipuolisia tutkimusnäkökulmia ja metodoita. Erityisen tärkeää on juuri huomio kontekstitietoisuudesta, eli siitä, millä tavoin ja mitä aineksia hyödyntäen lasten ja nuorten kirjallisuus on Suomessa kehittynyt, ja millä tavoin ja missä yhteyksissä ja mihin tarkoituksiin sitä käytetään ja kulutetaan. Yksi osuva tapa aloittaa laajan aiheen esittely on
Laksuja voipion tapaan lainata brittiläistä kirjallisuutta tutkijaa Kimberly Reynoldsia, joka on todennut lasten kirjallisuuden olevan luonteeltaan kahtaalle suuntautunutta. Hän nimittää lasten kirjallisuutta paradoksiseksi kulttuuriseksi paikaksi. Sillä kirjat ovat samaan aikaan perinteisesti ainakin pyrkineet olevan didaktisia ja perinteisiä, mutta myös radikaaleja ja vallankumouksellisia. Riitta Kuivasmäki mainitsi suomalaisen lastenkirjallisuuden historia-artikkelissaan, kuinka kotimaisessa kontekstissa jo 1870-luvun suomalaisten kirjankustantajan käyttöön laaditussa lastenkirjasäännöstössä todettiin, että lastenkirjan tulee olla viehättäviä ja hauskoja sekä samassa opettavaisia. Samalla on hienokseltaan vieroksuttu esimerkiksi satujen ja fantasian lajityyppejä ja oikeastaan koko romaanin kirjallisuuden lajia, koska romaanit puolestaan saattavat tämän säännöstön mukaan sisältää haaveksivia, kiihoittavia ja luonnottomia tapahtumia, joiden avulla lasten kuvituskykyä aivan luonnottomasti kiihoitetaan ja karkoitetaan todellisuuden maailmasta. Näin siis 1800-luvun lopulla. Suomalaisessa kaunokirjallisuudessa elettiin tuolloin 1280-luvun realismin aikoja kirjallisuusihanteena, ja taustalla lienee ollut myös lapsikuva, jossa lapset kuvataan viattomiksi ja helposti tuhoutuviksi olennoiksi sekä oikeille kasvu-urille ohjailtaviksi olennoiksi. Se, että 1200-luvun lopun nuorisokirjallisuus kuvasi karua arkipäivää, sairautta, kuolemaa, köyhyyttä ja muita sosiaalisia ongelmia, on näkynyt vaikuttaneen lasten ja nuorten kirjallisuudessa tähän päivään saakka. Yhtäältä realistinen lapsuuden ja nuoren kuvaus on ollut valtavirtaa ja jonkinlainen jopa oletusarvo, ja toisaalta tutkimuksissa ja etenkin julkisessa keskustelussa ja kritiikissä on näin päivin saakka korostunut ajatus siitä, kuvataanko lapsia ja nuoria, heidän kieltään, kokemustaan, heitä ympäröivää maailmaa tarpeeksi realistisesti. Luonnollisesti lasten ja nuorten kirjallisuuden realismipainotteisuus lienee on yhteydessä laajemmin koko suomalaisen kaunokirjallisuuden ja etenkin sen kansallisesti merkityksellisimmiksi nousseiden teosten ja eniten lukijoita kautta vuosikymmenten keränneiden teosten vaan vahvaan realismipainotteisuuteen, mikä ei sekään liene laajassa mittakaavassa rikkoutunut, vaikka tietenkin niin lapsille kuin aikuisille kirjoitetaan nykypäivänä tavattoman monipuolista ja monilaista moniaiheksista kirjallisuutta. Myös kasvatuksellisuus ja opettavaisuus, tai etenkin kasvatuksellisuus ja opettavaisuus ovat olleet mitä suurimmassa määrin osa suomalaisten lasten ja nuorten kirjallisuutta, jossa niin kasvatusdidaktisuuden kuin kansallisen tietoisuuden lisäämisen pyrkimykset ovat olleet alusta asti mukana. Tästä voi kotoiseksi esimerkiksi nostaa, tai usein nostetaan, Sakari Topelius, jonka lapset ovat mielikuvitukselta radikaaleja ja kahlitsemattomia ja omalakisia, mutta joiden tehtävä laajemmassa kontekstissa kasvaa aikuisiksi ja yhteiseen kansalliseen projektiin sitoutuneiksi kansalaisiksi. Sittemmin opettavaisuutta ja didaktisuutta löytyy 1900-luvun alkupuoliskon lasten ja nuorten kirjallisuudesta, ehkä jopa Topeliuksen sinänsä omalakisia ja vapaata ja monesti kuritontakin lasten maailmaa enemmän. Ja jotenkin tässä nuoren kansakunnan ja nationalismiin suuntautuneen kouluopetuksen kirjallisuudessa didaktisuudella ja opettavaisuudella oli erityisen suuri rooli. Kasvatuksellisuuden ja valistusaatteen valta alkoi suomalaista lasten ja nuorten kirjallisuuden kehitystä ja vakiintumista tutkineen Päivi Heikkilä-Haltuisen mukaan höllentyä 1950-luvulla, kun moni tuolloin julkaisemisen aloittanut lastenkirjailija halusi tehdä pesäeroa vanhaan valistukselliseen lastenkirjallisuuteen. Yksi lähtökohta uudelle lapsikäsitykselle sekä toisin näkemiselle oli Heikkilä-Haltuisen mukaan Astrid Lindgrenin Peppi Pitkä-tossun suomennus vuonna 1946. Ja suuri tekijä lasten ja nuorten kirjallisuuden vakiintumiskehityksessä oli myös sanomalehtikritiikin suopealla suhtautumisella. Varsinkin Helsingin Sanomien kritiikki on Heikkilä-Haltuisen mukaan muokannut lasten ja nuorten kirjallisuuden kaanonia. Samalla tavoin Peppi Pitkä-tossu ja vaikka muumien kaltaisten konventioita hylkivien ja jopa anarkististen hahmojen voi nähdä luovan omaa tilaa ahtaiden normien puristamaksi nähdyssä lapsikuvassa. Suomalaisten lasten ja nuorten kirjallisuuden lapsia, etenkin tyttökuva, onkin paljon velkaa Peppi Pitkä-tossun ja Ronja Ryövänin tyttären tyyppisille anarkistisille ja itsenäisille lapsisankareille. Näkisin itse, että nykypäivän suomalaisen lasten kirjallisuuden enemmän tai vähemmän anarkistiset niin ikään supermarsut, pulupoit ja tatut ja patut voidaan lukea jatkumoksi tälle lastenkirjallisuuden lajityypille.
ja 1900-luvun puolesta välistä alkaen vahvistuneille lasten vapauksia ja oikeuksia korostaneelle ajattelutavalle. Yhtenä nuorten romaanin lajin tunnuspiirteinä on pidetty myös jonkinlaista tapujen rikkomista ja kielletyille alueille tunkeutumista. Tämä on Päivi Heikkilä Halttusen ja Kaisu Rättyön mukaan seurausta etenkin postmodernin nuorten romaanin myötä vakiintuneesta refleksiivisyydestä, mikä näyttäytyy nuorten romaanin lajissa tietoisena pohdintana ja kuvattujen hahmojen ihmissuhteessa ympäristöstä ja hahmojen menneisyydestä sekä kasvusta ja myös seksuaalisesta identiteetistä olettaen, että nuori lukija peilaisi näihin pohdintoihin omia kokemuksiaan ja kasvuaan. On jopa väitetty, että lasten ja nuorten kirjallisuus kykenee tai on kyennyt aikuisten kirjallisuutta nopeammin heijastamaan yhteiskunnassa käynnissä olevia muutoksia ja osoittamaan kuluneiden käytäntöjen vanhollisuutta. Tässä voisi piillä yksi syistä, joista johtuen itsensä jo alati jo lähtökohtaisesti uusia vaikutteita imevät myös moderni kirjallisuus on kääntynyt vaikuttajan janossa myös nuorten ja lasten kirjallisuuden puoleen. Jostakin syystä kuitenkin vielä 2000-luvulla on vierastettu vaikkapa realistisesti rakennetun ja juonellisesti totunnaisesti etenevän nuorten romaanin kaavan rikkovia teoksia, tai niitä on pyritty laittamaan samaan lokerikkoon menneiden vuosikymmenen teosten kanssa, vaikka teos itse ei siihen antaisi aihetta. Niin ikään fantasian lajityypin vieroksumisella on suomalaisessakin kulttuurikeskustelussa pitkät perinteet, vaikka fantasian lajityypin voi toki viime vuosikymmeninä katsoa asettuneen luontevaksi ja merkittäväksi osaksi lapsille ja nuorille suunnatun kirjallisuuden kaanonia. Esimerkkinä tässä mulla oli ihan nytkin ajankohtainen teos, eli Vilja Tuuli ja Huotarisen Valoa romaani vuodelta 2011, tällä hetkellä kai elokuvasovituksen vuoksi ajankohtainen, mutta joka tapauksessa tunnettu on kritiikki Helsingin Sanomissa Huotarisen romaania kohtaan, jossa sanottiin jotenkin näin, että Huotarisen romaani rakenne karkoittaa nuoria lukijoita ja teos vaatii kokenutta lukijaa, joka ymmärtää kirjallisuudella kikkailemisen keinot eikä lähetä vain seuraavaan juonen käännöttä. Eli tavallaan uusien kaavojen ottaminen mukaan nuoren kirjallisuuteen on nähty jossakin mielessä myös ongelmallisena ja sitä on vieroksuttu. Myös tätä realistista ja yhteiskunnallisesti kantaa ottavaa reaalimaailman ongelmiin realistisella otteella pureutuvaa nuorten kirjallisuutta on kritisoitu. Esimerkkinä tästä kirjallisuuden tutkija Leena Kirstinä on maininnut käsitteen lasten ja nuorten kirjallisuuden ongelma ja realismi. Jopa sosiaalipornografia on mainittu tässä yhteydessä. Tällähän viittaa 1970-luvulla kirjoitettuun suomalaisen yhteiskunnan ongelmakohtia ja kipukohtia käsitelleeseen kirjallisuuteen, joka siirsi yhteiskunnan aikuisille aiheuttaman pahoinvoinnin, avioerot, alkoholismin ja mielisairaudet kasvuikäisten maailmaan. Lapsille ja nuorille ei tässä yhteiskunnallisesti suuntautuneessa kirjallisuudessa jätetty niin paljon toiminnan mahdollisuuksia, vaan heidät esitettiin usein yhteiskunnallisten olosuhteiden uhreina ja myös aikuisten virheiden ja niiden seurausten passiivisena kohteina. Muutosongelma realistisen kuvauksen passiivisista lapsista 2000-luvun toimiviin ja aikuisten tekemisiin myös kriittisesti suhtautuviin itsetietoisiin lapsihahmoihin onkin ollut suuri, vaikka ongelmia ja myös yhteiskunnallisuutta löytyy toki lasten ja nuorten kirjallisuudesta yhä. Otanpa siitä esimerkin aivan tuoreesta teoksesta, eli tässä on Maria Ahon Lasienkeli teoksesta tältä vuodelta pari lainausta. Eli tänä vuonna ilmestynyt Raija Ahon Lasienkelin nuoren romaani on teini-ikäisen tytön killin masennus, itsetuhoisuus ja mielisairaala kertomus. Realistinen ote ja minäkerronta ja synkät teemat muistuttavat jossain määrin perinteistä ongelmarealismia. Aina vanhakantaista ja tähän perinteiseen ongelmarealismiin vivahtavaa Ahon teoksessa saattaisi olla se, että kuten jälkimmäisestä katkelmasta näkyy, ongelma-analyysi annetaan aikuisille ja yhteiskunta-analyysi esitetään heidän toimestaan. Nuoren rooliksi jää teoksessa oireilu. Jälkimmäisessä katkelmassa siis Ritva, joka kertoo, millaista nuorten elämä on tällä hetkellä, on mielisairaalan työntekijä, joka antaa teoksessa tämän analyysinsä oireilevalle killille. Kenen ääni kuuluu ja kenen kokemus välittyy, on luonnollisesti myös kysymys, jota voidaan lähestyä kirjallisuuden tutkimuksessa näkökulman ja fokalisaation kaltaisten käsitteiden avulla.
Eli kysyen, kuka on äänessä, kenen kokemus, havainto ja näkökulma välittyy, milloin nuori hahmo toimii, milloin esitetty kokemus on hänen, milloin hän on puhujan, milloin kuuntelijan roolissa. Ohjaisesta katkelmista käy ilmi, että viiltelykohtauksessa nuoren kokemus- ja tuntemusmaailmaa kuvataan moniaistisesti. Hän näkee veren ja monessa katkelmassa kuvataan nuoren kivun tunnetta ja sen koukuttavaa ja vapauttavaakin vaikutusta. Samaan aikaan hänelle annetaan ääni toisinaan sisäisen monologin, toisinaan suorana replikointina. Jälkimmäisessä katkelmassa taas nuoren asema on olla kuuntelijana, kun aikuinen kertoo, mikä maailmassa on vikana. Tapahtumat esitetään nuoren näkökulmasta, mutta hänen roolinsa on ottaa vastaan aikuisen selitykset. Loppujen lopuksi aikuisten maailma ja sen mielenterveyspalvelut kuvataan kuitenkin tässä Ahon teoksessa nuoren näkökulmasta riittämättömiksi ja toimimattomiksi. Ja aikuisiinkaan ei lähtökohtaisesti luoteta, vaan heidän maailmansa näyttäytyy akateemisen sanahelinen, vähäisten tekojen ja todelliseen läsnäolon ja kuulemiseen ja nuoren kohtaamiseen kykenemättömyyden paikkana. Siitä, kuinka kirjallisuudesta voidaan eristää ja nostaa yhteiskunnallisessa keskustelussa merkittäviä teemoja ja puheenaiheena, toimii seuraavaksi hyvänä esimerkkinä meidänkin luentosarjaa järjestämä Lastenkirja-instituutin kirjakoriprojekti, joka on ansiokas ja merkittävä hanke, joka on vuodesta 2001 lähtien julkaissut kirjavuotta esittelevät tilastot analyyseineen siitä, minkälaisia lasten ja nuorten kirjoja Suomessa julkaistaan vuosittain. Kirjakorikatsauksessa tarkastellaan julkaisumäärien lisäksi lasten ja nuorten kirjallisuuden teemoja ja aihepiirejä, ilmiöitä ja trendejä, kuten julkaistujen teosten päähenkilöiden sukupuolijakaumaa tai perhemalleja, joista tässä esimerkkitilastot, joita en nyt lähde tarkemmin erittelemään. Näiden tilastojen, lukujen ja jakaumien tueksi julkaistaan siis myös tutkimusartikkeleita, mutta sinällä jo tilastot ja luvut ovat kullanarvoista dataa kirjallisuuden tutkijoille, jos halutaan selvittää, millä tavoin lasten ja nuorten kirjallisuus peilaa, jäljittelee tai ennakoi esimerkiksi perhemalleissa tai sukupuolien rooleissa tapahtuneita muutoksia yhteiskunnassa laajemmin. Tässä kohtaa on hyvä kuitenkin myös mainita varaukset, joita puhtaasti todellisuuden ja fiktion tarinamaailman yhdistämiseen tutkimuksessa liittyy. Kirjallisuuden tutkimuksen teoriaan ja metodologian suhteen kaunokirjallisen teoksen ja sen ulkopuolisen todellisuuden rinnastaminen ei näet ole aivan ongelmatonta. Todellisuuden representaatioiden teoksen mimeettiseen puoleen keskittyvän tutkimuksen kritiikkinä mainitaan usein, että tällaista tutkimusta vaivaa helposti jonkinlainen kuvailevuus. Eli realistisen ja todellisuusvastaavuuden näkökulman korostuksessa saattaa olla vaarana, että myös tutkimuksesta tulee yksinkertaisimmillaan tarinamaailman piirteiden, henkilöhahmojen ulkoisten ominaisuuksien, kuten rodun, sukupuolen tai iän piirteiden luettelointia, ja yhtä näiden piirteiden sekä tarinamaailmaan rakentuvan yhteisön ja yhteiskunnan kuvauksen peilaamista valitsevaan reaalimaailman tilanteeseen sekä ihmisryhmiin, yhteisöihin ja diskursseihin. Tällaisen kuvailevuuden lisäksi ja ohella kirjallisuuden ja kertomuksen tutkimuksen totta kai teorialla ja metodeilla on esimerkiksi kerronnan luotettavuuden asteen, kertojan rakentumisen, tekijyyden ja henkilöhahmojen näkökulmien tai fokalisaation suhteen paljon työkaluja tarjottavana, mikä mahdollistaa hienovaraisemman tekstilähtöisen tutkimuksen samalla säilyttäen yhtymäkohdan mimeettiseen lähestymistapaan, joka siis olettaa fiktiiviset hahmot oikeiksi eläviksi olennoiksi, jotka representoivat jotakin tekstin ulkoisesta todellisuudesta. Varsin paljon suomalaisessa lasten ja nuorten tutkimuksessa 90-luvulla ja 2000-luvulla on kiinnitetty huomiota myös käsityksiin nuorten kirjallisuudesta toimimista lukijoilleen peilauspintana oman identiteetin muokkaukselle. Tällainen lukijan identiteetin rakentumista kirjallisuutta lukemalla korostava lähestymistapa sopii hyvin perustelemaan nuorten kirjallisuuden käyttöä kouluopetuksen aineistona ja toimii osaltaan myös argumenttina keskustelussa, jossa on oltu huolissaan nuorten yhä hupenevasta lukuinnosta ja kirjallisuuden kuluttamisen vähenemisestä. Toisaalta samainen näkökulma saattaa helpohkoasti liittää konservatiivisiin vaatimuksiin lasten ja nuorten kirjallisuuden didaktisesta puhdasoppisuudesta, eli vaikka siitä, että lasten ja nuorten kirjallisuuden sen synnystä asti sisältämä opettavaisuus ja oikeita arvoja korostava tehtävä olisi edelleen se ensimmäinen ajankohtainen tehtävä, joka sille annetaan. Samaan aikaan kulttuuritutkimuksellisesti virittyneillä kirjallisuuden tutkimilla on runsas määrä työkaluja, joita voi käyttää myös kirjallisuuden tutkimuksen näkökulmia syventävään
ja syventämään käsityksiämme paitsi kirjallisuudessa ja sen aiheistosta myös niistä ilmiöistä ja maailmoista, joista se kuvaa. Tällaista kulttuurista luentaa perustelee myös vaikutusvaltaisen Demon or Doll Images of Child in Contemporary Writing and Culture -teoksen kirjoittaja Ellen Piper, jonka mukaan kaunokirjallisuuden kulttuurinen resonanssi on ainakin osaksi seuraista tosiasiasta, että fiktion hahmot, myös lapsihahmot, ovat kulttuurisia konstruktioita, kuvia, joita käsitellään ja organisoidaan ihmisen tuottaman kielen, ideoiden ja oletusten kautta. Fiktiiviset hahmot ovat siis implisiittisesti ja eksplisiittisesti ideoina ja sepitteinä olemassa olevia ihmisen kuvia, eivät pelkästään kirjoittajan lahjakkuuden näkemyksen, vaan myös kirjoittajan lukijan sisältävien sosiaalisten voimien tuotteita. Lasten ja nuorten kirjallisuuden todellisuuden vastaavuudesta käytävän keskustelun jatkumoksi voitaisiin ajatella myös nykykeskusteluun tai nykyaikaan olennaisesti kuuluvat arvelut siitä käsitteellä, eikä lasten ja nuorten kirjallisuus lainkaan tai riittävissä määrin tai oikein tavoin esimerkiksi vähemmistöihin, sukupuoleen, etnisyyksiin, perhemalleihin, kehollisuuteen tai erilaisiin toimintarajoitteisiin liittyviä ilmiöitä. Vaatimusten takana lienee osittain tällainen didaktinen ajatus, että nuorten tulisi voida lukemansa kirjallisuuden perusteella sekä nähdä ympäröivä maailma sellaisena kuin se on todellisuudessa, että oppia suhtautumaan vaikkapa väestöryhmiin ja muihin enemmän tai vähemmän vanhastaan tabuina yhteiskunnallisessa keskustelussa pidettyihin ilmiöihin. Mahdollisuudesta puhua samaan aikaan sekä kaunokirjallisuuden henkilöhahmoista jonkinlaisen mimettisen todellisuuden vastaavuuden omaaminen hahmoina, että puhtaasti tekstuaalisena rakenteena otan tässä kohtaa esittelyyn jo aikaisemmin mainitsemani Fraser Subjects-kokoelman, jossa puhutaan näistä child figure, eli lapsihahmoista. Lähestymistapa siis pohjaa ajatukseen moderniteetin ja nykykulttuurin sisällä elävistä moninaista kulttuurista lapsikäsityksiin ja lapsikysytyksistä ja lapsille annetuista rooleista ja tekijyydestä yhteiskunnassa. Hahmoja, figuuri tai figuuri, kuten sanotaan, lähestymistavassa yhtä kuin merkityksellinen representaatio tai materialisoitunut ideaali. Ja teoksen luvuissa otetaan esimerkkejä tällaisista hahmoista, kuten tuhma lapsi, paha lapsi, täydellinen lapsi tai vaikkapa poika-tyttö, josta kerron lisää tuonnempana. Ne kaikki ovat vain sellaisenaan vain johonkin tiettyyn teokseen yksilöityjä, tymättömiä, mutta samaan aikaan laajasti länsimaisessa kulttuurissa, kirjallisuudessa ja mielikuvituksessa esiintyviä hahmojen todentumia. Nämä laajalle levinneet kulttuuriset lapsikuvat liittyvät usein juuri sukupuoleen, sosiaaliseen luokkaan, etniseen alkuperään ja tietysti ikään, mutta myös laajemmin aikuisten lasten välisiin valtasuhteisiin. Ymmärtääkseni hahmojen tai siis figuurien tutkimuksessa voisi olla kyse tällaisista eri aikoina eri tavoilla ilmenevästä henkilöhahmoista, joiden piirteissä on jotakin yhteistä, mutta jotka aikansa kirjallisuuden lajityypin, kuvauksen, kerronnan näkökulman kaltaisten ilmiöiden kautta myös erovat toisistaan suurestikin. Fragile Subjects-kokoelman kirjoittajat ottavat huomioon, että perinteisesti kirjallisuuden tutkimuksessa kaunokirjallista hahmoa on totuttu pitämään toisen asteen konstruktiona eli motiivina, joka realisoituu henkilöhahmona tai hahmoina fiktiivisessä tekstissä. Näin ollen lapsen figuurin voidaan ymmärtää kuvaavan tapoja, joilla eri historiallisina ja kulttuurisina hetkinä määrätyt kulttuuriset, diskursiiviset ja ideologiset ja jopa poliittiset lapsen kuvastavat astuvat voimaan ja lapset kuvitellaan tai hahmotetaan yhteisesti esimerkiksi kohtuuttomin tai vääristyneen tai muulla tavoin karikoiduin tavoin. Tämä niin kutsuttu materiaalissemioottinen lähestymistapa antaa mahdollisuuden tutkia lapsuuden hitaasti muuttuvia kulttuurikuvia kirjallisuuden kautta, joista nyt yritän ottaa jonkinlaisen esimerkin tässä seuraavassa. Mä kiinnitin huomiota tähän poikatytön figuuriin, joka mainittiin tuossa edellä, ja otin kaksi teosta hyvinkin eri aikakausilta ja eri lajityypistä. Mulla oli tässä Teo Pakkalan Varalla-romaanin Latun Liisa, joka on kenties kuuluisin suomalaisen kirjallisuuden poikatyttö. Liisa Lattu kuuluu luontevasti osaksi Pakkalan romaanin kuvaavaa lapsijoukkoa, mutta on poikkeavuutensa johdosta myös pilkattu ja jollakin tavalla erilleen rajattu joukosta. Toisaalta Pakkalan myöhemmässä Elsa-romaanissa yhteiskunnan vähäosaisiin kuuluneista lapsijoukkoista ainoastaan tämä epäsovinnainen Liisa pystyy vastustamaan realistiseen romaanin rakennettua elämän kohtaloiden ennalta määräytyneisyyttä ja murtautumaan yksilöllisyyteen ja itse valittuun elämään. Toisena esimerkkinä
poikatytöstä on Tuija Lehtisen Kasari Ysäri sarja, Mirkka-sarja, ja otan Tuija Lehtisen Mirkka-sarjan päähenkilön pikkusiskon Masan toiseksi esimerkiksi poikatytöksi määrittymästä hahmosta tai figuurista, joka Masa on humoristinen ja sivuhenkilö Mirkan tarinassa, joskin hän nousee sarjan edetessä suurempaan rooliin. Masan tekemisissä korostuu rämäpäisyys ja omapäisyys ja kommellukset, jotka näistä luonteen piirteistä seuraavat. Hän myös huijaa poika-identiteetillään sekä ikätovereitaan että aikuisia. Masa kuvataan jotenkin sarjan alkupuolella hyvin maskuliiniseksi, siilitukkaiseksi, lihaksikkaaksikin, ja siten hänen sukupuolesta normista poikkeavuutta rakennetaan luonteenpiirteiden ja toiminnan kuvaamisen lisäksi ulkonäöllisten stereotypioiden varaan. Lehtisen sarjassa näkökulma poikatyttöyteen on kuitenkin positiivinen ja ei niinkään ongelmalähtöinen. Joskin on huomattavaa, että teini-ikään tullessa sarjan edetessä Masan poikamaiset piirteet alkavat karota, ja sitten tuntuu, että teoksissa poikatyttöyttä käsitellään kuitenkin jokinlaisena ohimenevänä rasavillin lapsuuden kautena. Kolmantena poikatyttöön figuurina tai poikatyttöydestä oikeastaan jo ylipäässeenä figuurina voisin ottaa esimerkiksi nykyaikaisia 2000-luvun Young Adult Fiction lapsi- ja nuorisosankareita, jotka saavat kertomuksissa roolin yhteisöä tai yhteiskuntaa tai koko maailmaa uhkaavien katastrofien tai huonon hallinnon tai yliluonnollistenkin uhkien uhmaajina. Hahmoista monet ovat sukupuolelta siis tytöksi tulkittavia, ja heille on annettu perinteisesti kuin miessukupuolelle sälytettyjä tehtäviä ja sankarin rooleja. Uudessa YA-fiktiossa ei leimallisesti problematisoida heitä ja heidän tekojaan sukupuolen kautta, eli tässä mielessä uusien tyttösankareiden voi nähdä murtautuneen ulos jollakin tavalla toiseksi ja erilaisiksi tuomittujen poikatyttöjen rooleista. Binäärisiin sukupuolisiin käsityksiin perinteisesti liittyen piirteiden jaotteen on selkeästi maskuliinisiin ja feminiinisiin on jotakin, mistä intersektionaaliset lähestymistavat kulttuurin tutkimuksessa ja kirjallisuuteen pyrkivät pois. Näin ollen YA-fiktion uudenlaiset sankarit tuntuvatkin ehdottavan, että josko poikatytön käsite olisi 2020-luvulla jo hieman vanhentunut, ja kenties tällaisia Lehtisen Mirkka-sarjan kaltaista masahahmoa ei olisi kovin luonteva sijoittaa enää uusimpaan lasten ja nuorten kirjallisuuteen, mutta kaikki tietenkin on mahdollista. Mä jatkan historiakatsausta menemällä lapsen ja luonnon vastaan sanomattomaan yhteyteen länsimäisessä ajattelussa. Eli jatkan lapsikuvan esittelyä lapsen ja luonnon suhdetta pohtimalla lasten ja nuorten rooleja lapsikuvassa luonnontilaisina kulttuurista erikseen asetettuina hahmoina. Puhe on siis romanttisesti virittyneestä lapsikäsityksestä, ja suomalaisittain aiheen käsittelyssä ei voine sivuuttaa lastenkirjallisuudellemme kenties pitkäkestoisimmat vaikutukset antaneen Sakari Topeliuksen lapsikuvaa, käsitystä ja kuvausta. Romantiikan aatevirtauksen vaikutus suomalaiseen lasten nuorten kirjallisuuteen on hyvin tunnettu ja valtava. Lapsista ja lapsuudesta kirjoittamisen merkitys kääntyi päälaelleen romantiikan myötä. Jos aiemmin lapsesta piti kasvattaa nopeasti aikuinen, nyt aikuinen alkoikin ikävöidä lapsuuden kulta-aikaa, kuten Markku Ihonen vuoden 2003 Pieni suuri maailma lasten ja nuorten kirjallisuuden historiateoksen artikkelissa kirjoittaa. Sama vaikutus on sitten jäänyt elämään kirjallisuuteen tehden lapsesta järisyttävän suuren merkitsijän, jonka on sanottu syrjäyttäneen esimerkiksi historiallisiin tai myyttisiin paikallisiksi määrittyneisiin pastoraaleihin liittyvän kaipuun ja kirjallisen haikailun. Vaihtoehtoisesti uuden ajan lapsuutta ja nuoruutta kuvaavassa kirjallisuudessa pastoraalin kultaisen ajan aspektit on voitu kääntää merkitsemään sitä viattomainen aikaa, jonka kaikki voivat muistaa, ja näin ollen puhua lapsuuden pastoraalista. Lasten ja nuorten kirjallisuuden sekä lapsia ja nuoria kuvaavan kirjallisuudenkin yleisemmin nuoret ovat samassa romantiikan myötä vakiintuneessa modernissa lapsikäsityksessä. Ja samaan aikaan romantiikka oli sysännyt liikkeelle ajatuksen suomalaisesta kansakunnasta. Eli 1200-luvun puolivälin koulutusideologiaan sisältyi myös tässä romanttisessa mielessä vahva kansalaisuus, kasvatus ja opetuksellisuus. Suomalaisen kaunokirjallisuuden varsinaisen synnyn ajoittuminen samoihin aikoihin romantiikan ja sen vaikutteiden yleiseurooppalaisen leviämisen kanssa
sementoi tämän suomalaisen kirjallisuuden lapsikuvan, kun etenkin juuri Topeliuksen Suomeen juurruttama romanttinen käsitys lapsuudesta viattomuuden aikana oli pohjautunut yleiseurooppalaisen ja kristillisestä teologiasta vaikutteensa ottaneeseen traditioon. Sittemmin kyseinen perinne on saanut rinnalleen lukuisia muunnelmia ja vakiintunutta kuvaustapaa komentavia vastakuvia, jotka ovat jo 1200-luvun loppupuolen realistisen romaanin tultua kirjallisuuden valtaviraksi moninaistuneet ja moninaistuvin tavoin myös alkaneet haastaa Topeliaanisen ihan lapsen kuvaa. Suomalaisen realismin lapsikuvausten mestariksi mainitaan useissa kirjallisuushistoriassa juuri edellä mainittu Teuvo Pakkala, joka romaaneissa ja jotenkin novelistiikassaan tarkasteli maailmaa usein lasten näkökulmasta laventaajien psykologisessa realismissaan aikuisten maailman ongelmat paistamaan kirkkaimpina juuri kuvaamissaan lapsissa. Selvitelläksemme lapsia ja luonnon syvään juurtuvaa yhteyttä kulttuurissa ja kirjallisuudessa on syytä mennä sinne alkulähteelle, jossa tässä nähdään esimerkiksi Sakari Topeliuksen lapsikuva ja myös kuvitusta Vattumatu sadosta. On syytä puhtaimmillaan sitä havainnollistaa juuri Topeliainen lapsikuva, jossa lapsen kokemukseen näin ollen aistien tapa ylittää arkikokemukselle tyypilliset rajat. Topelius ymmärtää lapsen ei niinkään viattomana kuin keskeneräisenä ja vastuuttomana olentona, joka ei ymmärrä kausaalisuhteita, jolle lelut ovat erollisia ja eläimet puhuvat. Olennaista on myös paikannatilan aistimisen poikkeuksellisuus. Samaan aikaan lapsikuvalle on ominaista vahva yhteys luontoon ja luonnon ilmiöihin, mikä rinnastuukin lapsen keskeneräisyyteen ja ymmärtää lapsen kulttuurin ja yhteiskunnan piirin vielä täysivaltaisesti kuulumattomaksi olennoksi. Samaan aikaan aikuislukija on voinut lapsen erityisen luontosuhteen kautta lähestyä häneltä itseltään unohtunutta, saavuttamatonta ja puhtaudessaan kiehtovaa alkuperäistä luonnontilaa. Sekä Topeliuksen käsitys lapsesta kulttuurin ulkopuolelle, tässä mielessä luonnon ja kasvien ja eläinten parin lukeutuvana olontona, että oheiset Maija Karman vuosikymmenen myöhemmät kuvitukset, joissa korostuu konkreettisen luonnon, siis puiden ja kasvien vihreys ja vehreys, ovat vaikuttaneet siihen, miten nykypäivänäkin suomalainen lasten ja nuorten kirjallisuus suhtautuu lapsiin ja sijoittaa heidät usein luontoon ja rakentaa heidän suhdettaan luontoon. Tässä kohtaa on hyvä ottaa huomioon, että romanttista lapsikäsitystä ja luontokulttuurierottelua on myös kritisoitu ja pidetty myös hyvin ongelmallisena, kun se siirretään nykymaailman moninaisten verkostojen vaikutus- ja riippuvaisuussuhteiden maailmaan. Esimerkiksi ekokriittinen kirjallisuustutkimus on pyrkinyt purkamaan luonnon ja kulttuurin yksinkertaistavaa vastakkainasettelua. 2000-luvun lasten ja nuorten kirjallisuudessa on nähtävissä samanlaisia pyrkimyksiä problematisoida perinteisten lapsikäsityksen dualistista tapaa lokeroida lapsi osaksi luonnon ilmiöitä. Esimerkiksi tästä voidaan ottaa lisää katkelmia. Tässä ollaan jo Tuomas Nevallinen Antero joutuu luontoon katkelma, josta jatkan vielä lisääkin tässä. Mutta ensin esimerkkinä on katkelma Siiri Enorannan menestysteoksesta Kesämyrsky, jossa nuorten luontokuvauksen voi ensinäkemältä tulkita olevan jopa tukevan Topeliaanista. Luonnon ilmiöt ja kasvit koetaan lapsihahmon kokemina tai fokalisoimina, miltei elollisina ja tietoisina. Toisaalta tarkemmin katsoen Enorannan kuvauksessa nuori näkökulmahenkilö pohtii aktiivisesti luonnon olemusta. Nuori hahmo kavahtaa luonnon ahtamista kulttuurin ja viljelyksen muottiin. Eli tältä osin hahmo ei enää jumita luontosuhteessaan edellisen katkelman Topeliaanisessa tietämättömyyden tilassa. Seuraavassa katkelmassa nähdään, kuinka suomalaisessa nuorten kirjallisuudessa lapsuuden ja luonnon osin ongelmallista ja syvään juhlunutta suhdetta on 2000-luvulle tultaessa käsitelty myös huumorin keinoin. Eli esimerkkinä on filosofina tunnetuksi tulleen Tuomas Nevallinnan vuoden 2004 nuorten romaani Antero joutuu luontoon. Romaanissa luonnosta vieraantuneeksi todettu nuori Antero lähetetään koulun uuden luontokoulutusohjelman ohjaamana kesäksi maaseudulle Siirkaisen perheen tilalle. Nevallinan teokselle on ominaista luonnollisen kulttuurisen merkityksen korostamiselle ja ihmisen erityiselle ja ristiriitaiselle luontosuhteelle nauraminen ja naurun kautta tämän ajatusrakennelman polemisointi.
Erityisesti lapsille varattu ja pakotettu rooli luonnonilmiöistä kiinnostuneena ja niihin vertautuvina hahmoina on filosofisen pohdiskelun ja myös kritiikin kohteena. Nevalinnan romaania voisi pitää osana projektia, jota kasvatustieteilijä Africa Taylor on kutsunut vuosikymmen Nevalinnan teosta myöhemmin julkaistussa teoksessa Reconfiguring the Natures of Childhood luonnon ja lapsuuden suhteen uudelleen järjestelemiseksi. Nevalinnan teoksessa on kosolti huumoria ja myös silmäniskuja aikuisille lukijoille. Anterio luontuun tutustuttavana oppaana toimii romanttisen, vähän obskuurin Neron karikatyyri, saksalaisjalosukuinen jänis nimeltä Agas Lompolo, jonka runollisessa ja ylätyylisessä puheilmaisussa aistii ironian juuri romantiikan ajan luonnosta haltioituneita yläluokan älykköjä kohtaan. Samaan aikaan jänis vertautuu olemuksellisesti Lewis Carlin Liisa Ihmemaassa teoksen hahmoihin ja yhdistyy puheessa myös Carolin edustamaan puheensa osalta myös Carolin edustamaan nonsense-perinteeseen. Markku Lehtimäki on artikkelissaan Kesäluonnon ihmemaassa kiinnittänyt huomiota Antarioituu luontoon teoksen leimallisesti filosofisena nuorten kirjana, jossa nostetaan tarkasteluun puhetapoja, joilla luontoa käsitellään ja annetaan myös ääni luonnolle itselleen. Ja kuten Lehtimäki ehdottaa, siinä otetaan myös huomioon vaihtoehto, että luonnolle kenties ominaisinta on pysyä mykkänä ja vieraana ihmiselle inhimilliselle kielelle ja mielelle. Teos korostaa siis luonnon olemusta länsimaisessa ajattelussa jonkinlaisena kankana, jolle ihminen maalaa uskomuksiaan, toiveitaan, pelkojaan ja mitä suurimmassa määrin myös käsityksiä omasta alkuperästään, kasvustaan ja näin ollen myös lapsuuden olemuksesta. Samaan luontokuvioon liittyy myös pastoraalin kirjallinen lajityyppi tai tapa kirjoittaa kirjallisuutta. Kirjallisuuden tutkija Peter Marinelli kirjoitti 1970-luvulla teoksessaan Pastoral, kuinka lapsuutta kuvaava kirjallisuus on oikeastaan korvannut modernina aikana perinteisen pastoraalin, joka käsitteli siis kadonnutta aikaa ja ideaalia harmonista menneisyyttä. Eurooppalaiseen lastenkirjallisuuteen pastoraalin sanotaan rantautuneen teollisen vallankumouksen aiheuttaman huolen johdosta. Tuolloin kannettiin huolta siitä, että ihmisen ylipäätään pelättiin etääntyvän luonnosta. Ja syntyi tarve palata idealisoituun luontoon, jonka vastakohdaksi määrittyi turmeltunut ja myös enenevässä määrin luontoa kuormittava urbaani ja teollinen yhteiskunta. Lapsi alettiin niin käsitteellisellä tasolla kuin kirjallisessa kuvauksessakin sijoittamaan osaksi luontoa ja syntyi ajatus lapsen vähän tämän Topelius sitaatin tapaan aikuisista poikkeavalla tavalla ymmärtämänä luonnon kukoistumisesta. Luonto vertautuu täten lapsen sisäiseen luontoon tai luonteeseen. On puhuttu botanisen lapsen troopista, jota on alettu pitää sittemmin tutkimuksessa yhtenä tärkeimpänä lapsuuden trooppina, eli luonnon yhteyteen kuuluva lapsi. Lapsen käsitteen avulla on pyritty säilyttämään kulttuurissa sitä, mikä on alkukantaista ja alkuperäistä, ja transcendenttia vastakohtana inhimilliselle kulttuurille ja sitten myös kirjallisuudelle. Myös nuorten kirjallisuustutkija Päivi Heikkilä Halttunen toteaa, että lastenkirjallisuudessa pastoraalina on usein liitetty nostalgisuus merkitsee eräänlaista aikuislukijan regressiota ja paluuta lapsuuden kulta-aikaan. Hänen mukaansa tämä on jopa tuottanut suomalaisen kirjallisuuteen myös sovinnoista menneen maailman turvallisiin rakenteisiin ja vanhoillisen järjestykseen kiinnittyvää lasten ja nuorten kirjallisuutta. On vaikea sanoa, missä määrin lasten ja nuorten kirjailijat ovat tietoisesti käyttäneet pastoraaliperinnettä luomissaan luontokuvissa. Osittain kirjallisuudessa romantiikan ajoista säilynyt ajatus luonnon ja lapsuuden yhteydestä on kestävää laatua ja sitä ovat ruokkineet myös kansallisessa kuvastossa tyypillinen ajatus vaikkapa suomalaisten erityisestä luontosuhteesta ja luontokokemuksen kiistämättömästä merkityksellisyydestä, sublimista luonteesta ja tärkeydestä osana lapsen kasvuprosessia, mutta miksei myös aikuisenkin kokemusta omasta olemassaolostaan. Yhdysvaltalainen kirjallisuuden tutkija Ronnie Nadoff, jonka itse asiassa katkelmia tässä jo hyppäsinkin diassa, on kirjoittanut niin ikään pastoraaleista sekä lasten ja nuorten kirjallisuudessa että aikuisille suunnatussa kirjallisuudessa. Ja hän käyttääkin vuoden 2003 teoksessaan The Poetics of Childhood, lapsuutta ja lapsia kuvaavasta kirjallisuudesta nimitystä lapsikirjallisuus tai The Literature of Childhood. Nadoff on eritellyt lapsuuden kuvaamista niin aikuisille kuin lapsille lukijoille suunnatussa kirjallisuudessa. Hän jaottelee lapsuuden pastoraalit
vihreisiin maailmoihin, synkkiin pastoraaleihin ja antipastoraaleihin. Ehkä tässä meidän luentosarjan ja mun luennon yhteydessä vuoden 2007 artikkeli Pippi ja Ronja Astrid Lindgren's Light and Dark Pastoral Neitovilta on tärkeä. Tässä artikkelissa Neitov toteaa Peppi Pitkätossusta tämän olevan myös osa pastoraalista kuvausta tai vihreää maailmaa, joka ei koskaan tummu ja joka ilmentää lapsuuden ikuista vapautta. Vaikka tarina sijoittuukin sosiaaliseen maailmaan kaikki ne epäoikeudenmukaisuuksineen, se on Neitovin mukaan aurinkoinen satiiri, jossa Peppi uhmaa sivilisaatiota ja muutosta. Pepin tietämättömyys sosiaalisista tavoista tekee hänestä hahmon, joka kritisoi orjuttavaa sosiaalista järjestystä. Klounimaisuudessaan Peppi edustaa myös karnevalistista järjestyksen ja sovinnaisuuden käänteishahmoa ollen maallinen, iloluonteinen ja anarkistinen. Kuten kaikessa pastoraalisuudessa, myös lapsuuden pastoraalin vihreä maailma on reaktio maailman maailmallisuuteen tai lastenkirjallisuudessa usein aikuisten maailman maailmallisuuteen. Se tarjoaa samalla luonnollisen tavan kritisoida sivilisaatiota ja osoittaa erontekoja suhteessa luonnottomiin koneisiin, lakeihin ja tapoihin, jotka kaikki näyttäytyvät lapsen näkökulmasta vastakkaisiksi heidän käsityksilleen vapaudesta. Samalla pastoraali, kun se nostetaan osaksi lapsuuden kuvaamista, edustaa usein nostalgiaa ja kaipuuta menneeseen niin henkilökohtaisella kuin historiankin tasolla. Lindgrenkin lapsikuvalla on tietyssä mielessä romanttiset juurat ja puolensa. Peppi on villi ja luonnosta erottamaton, kuten Neitovkin tässä tulkitsee. Edellä maanattujen Siiri Enorannan luonnon ja kulttuurin eron tunnistaman lapsen tai nuoren henkilöhahmon ja lasten luonnosta vieraantumisen päivittelylle irvailevan Nevanlinnan teosten kautta myös Neitovin sivilisaation kritiikiksi tulkitsemien lapsuuden pastoraalien kautta pääsemme keskusteluun ja kritiikkiin, jota romanttiselle pohjalle rakentuneet lapsikuvaukset ovat saaneet osakseen. Samalla teoksissa on alettu tietoisesti pohtia luontokulttuuri erontakoon perustuvan lapsikuvan perusteita ja syitä niiden kestävyydelle. Eli eroon keskeneräisestä luonnonlapsesta. Kaunokirjallisuuden luonteeseen kuuluu lainailu, moniäänisyys, nurin kääntäminen, toisin toistaminen, polemisointi siinä, missä hyvän tarinan kertominen ja viihdyttäminenkin. Kuten edellisestä Nevanlinnan teoksen esimerkistä nähtiin, myös kulttuuristen kuvien, vakiintuneiden ajattelutapojen ja ideologioiden tuulettaminen ja kritisoiminen siinä, missä niiden naurunalaiseksi tekeminen ovat kaunokirjallisuudelle ominaista keinovalikoimaa. Romanttiselle luonto-kulttuuridikotomialle perustuvaa lapsikäsitystä on pyritty aktiivisesti kritisoimaan 1900-luvun jälkipuoliskolta lähtien, ja kritiikin lähtökohtana on ollut, että harva käsite länsimaisessa kulttuurissa on kietoutunut niin vahvasti yhteen luonnon kanssa kuin juuri lapsuus ja nuoruus. Yhdysvaltalaisen kasvatustieteilijä Africa Taylor on pitänyt lapsen ja luonnon yhdistämistä länsimaisessa ajattelussa äärimmäisen ongelmallisena. Hänen ajatuksiaan voi soveltaa myös lasten ja nuorten kirjallisuuteen, kun tulkitaan tapoja esittää lapsi osana yhteiskuntaa tai nimenomaan siihen kuulumattomana tai sitä kohti kasvavana yksilönä. Ohjelmiltaan teillä on kritisoinut teoksessaan Reconfiguring the Nature of Childhood vuodelta 2013 nykypäivän yhä romantiikan käsitysten kyllästämää lapsikuvaa, jossa lapsuutta pyritään eristämään ja rajaamaan omaksi turvalliseksi ja kulttuurisesta aikuisuudesta erilliseksi saarekkeeksi. Tässä romanttisessa projektissa juuri monimyrkityksellinen nature, tai siis luonto, on näytellyt suurta osaa. Taylorin ratkaisu on korvata ainutlaatuisen ja arvolatautuneen luonnon ja lapsuuden viattuminen ja turmeltumattomuuden yhdistävä käsitys lapsuudesta uudenlaisella Common Worlds-käsitteellä. Common Worlds on Taylorin mukaan sotkuinen, monimutkainen, jossakin määrin myös queer-terminologian merkitys sisältöjä kohti menevä tapa ymmärtää lapsuus. Ei muusta maailmasta ja sivilisaatiosta erillisenä, vaan sen sisäisenä ja siihen moninaisiin säikein sidottuna merkityskokonaisuutena. Taylorin Common Worlds lapsikäsitys ei tarjoa utooppista tai puhdasta toista tilaa, joka olisi erotettavissa epätäydellisestä maailmasta, jossa elämme. Common Worlds ajattelu ei takaa puhtaille ja viattomille lapsille täydellistä muusta maailmasta erotettua turvasatamaa. Taylorin kritiikin mukaan vielä 2000-luvulla
on hekumoitu uudella paluulla luontoon ja puhtaateen ja ajateltu luonnon ratkaisevan itse ongelmansa. Ja näin pyrittiin etsimään parannusta ja huennusta esimerkiksi digitalisaation kyllästämään elämään tai ympäristökriisien ja ekokatastrofien uhkaamaan olemassaoloomme. Niin ikään lapsikäsityksessä ja puheessa lapsista on pyritty korostamaan turvallisen ja edellä mainituista ilmiöistä erillisen ja puhtaan lapsuuden ideaalia ja tarjota sitä lääkeksi muun muassa mainittujen nykyajan ilmiöiden lapsuudelle ja nuorille tuottamaan turvattomuuteen ja jäsentymättömyyteen. Tällaisesta ajattelusta Terro siis pyrkii Common Words-ajattelussaan irti. On tietenkin syytä mainita, että kasvatustieteilijänä Taylor puhuu teoksessaan käsitteestä Common Words, Common World Pedagogic, eli maailman pedagogiikasta. Luontokäsite on hänelle sitten lopulta kulttuurissa sitkeästi elävä ja sen rakenteisiin syvään juurtunut metafora ihmisen kasvusta, kesyttymästä ja keskeneräisestä, mutta samaan aikaan turvallisesta ja puhtaasta luonnosta kohti rationaalista sivilisoitunutta aikuisuutta. Hän toistaa useaan otteeseen teoksessaan, että kuviteltua puhdasta ja täydellistä luontoa tai luonnon toista tilaa ei ole olemassa, vaan että se on modernina aikana syntynyt länsimäinen fantasia, joka on syntynyt alkujaankin virheellisen luontokulttuurijaottelun pohjalta. Taylor ei siis halua kiistää konkreettisen luonnon merkitystä lapsille, vaan hän haluaa sijoittaa maallisen siloittelemattoman luonnon sekä lapsuuden yhteen samaan luontokulttuuri sekasotkuun, niin kuin hän sanoo, josta maailma lopulta koostuu. Samalla hän toivoo, että otettaisiin huomioon ja arvostettaisiin niitä eettisiä, poliittisia ja pedagogisia merkityksen muutoksia, joita tämän ajattelun käänne väistämättä aiheuttaa. Tässä kohtaa on myös syytä mainita, että luontokäsitteen monimerkityksisyydestä johtuen sitä on totta kai voitava myös lähestyä eri puolilta ja erilaisiin tieteen paradigmien keskusteluihin osallistuen. Samaan aikaan, kun kasvatustieteilijä Taylor puhuu lapsuuden riisumisesta alun perin luontoon ja luonnon ilmiöihin liitetyistä puhtauden ja turmeltumattomuuden merkityksistä, on vaikkapa ekokriittisessä filosofiassa ja kirjallisuuden tutkimuksessa puhuttu mahdollisuudessa, että luonnosta sen uhanalaisuudesta puhuminen, sen tuominen vahvasti osaksi kaunokirjallista kuvausta saattaa myös toimia apuna ja sidoksena uudenlaisen kokemuksellisen ja aistimuksellisen luontosuhteen muodostamisessa. Juuri tällaista kenties tarkoitusta myös Tuomas Nevallinan Antero joutuu luontoon -romaanin voi katsoa palvelemaan nostaessaan esiin uudenlaisia moninaisista kirjallisista perinteistä nousevia tapoja puhua luonnosta ja luontokokemuksesta. Mä oon nyt päässyt tämän varsinaisen historiakatsaukseni päätyyn, ja mä otan tässä vaiheessa luontoa esiin jonkun verran eteenpäin ja nykyisyyteen katsovia ajatuksia. Eli esittelen pari tällaista tärkeää luosta ja nuorten kirjallisuuden tutkimuksen aikakauslehteä ja journaaleja, jotka ainakin omaan tutkimukseen on vaikuttanut, joita olen tottunut seuraamaan. Ensimmäinen on tämä Onnimanni, eli Lastenkirja-instituutin vuodesta 85 julkaisema Onnimanni-lehti, jossa on kirjallisuusesittelyjä, lastenkirjallisuuden kentän toimijoiden haastatteluja sekä myös tieteellisiä artikkeleita liittyen lasten ja nuorten kirjallisuuden tutkimukseen. Tässä on listattu jonkun verran viimeaikoisia teemoja ja tutkimusta, kuten nähdään hyvin moninaisia erilaisia tutkimusnäkökulmia, mikä kertoo osaltaan tietenkin myös siitä, kuinka äärimmäisen monipuolisen ja rikkaan tutkimuskohteen edessä me ollaan, kun puhutaan lasten ja nuorten kirjallisuudesta. Toinen tärkeä journaaliaan itselle on ollut tämä lasten ja Ruotsin lastenkirjainstituutin Van Buken journaali, eli pohjoismainen ja erityisesti ruotsalainen lasten ja nuorten kirjallisuus sekä sen tutkimus ovat olleet tärkeässä asemassa suomalaisen kirjallisuuden kentällä, ja yhteistyö myös ruotsalaisen ja suomalaisen lasten ja nuorten kirjallisuuden tutkimuksen välillä on ollut vireää ja niin aiempina vuosikymmeninä kuin yhä tänä päivänä. Ja yhdeksi just näkyvimmistä säännöllisesti ilmestyvistä tieteellisistä julkaisuista, joita myös Suomen lasten nuorten kirjallisuuden tutkimuksen kentällä seurataan, on tämä Van Buken.
ohessa on jonkun verran jaoteltu Van Buchenin viimeaikaisia kirjoituskutsuja ja teemanumeroita, eli tällä hetkellä kirjoituskutsuissa artikkelille on toivottu esimerkiksi tytön ja tyttöiden käsitteiden esittämistä pojakirjallisuudessa ja lastenkirjallisuuden pedagogisia sovelluksia sekä niiden käyttämistä opettajan koulutuksessa. Myös lasten ja nuorten rudoinen tutkimukseen liittyviä tutkimuskäsitelmiä on kirjoitettu. On perin todennäköistä, että vaikkapa Van Buchenin kirjoituskutsut antavat vihjeitä siitä, millaisia käsittelytapoja lasten ja nuorten kirjoitussa tullaan 2020-luvun jatkuessa näkemään. Osa näkökulmista on lasten ja nuorten kirjallisuuden tutkimuksen perinteisesti vahvasti kuuluneita temaattisia kenttiä, kuten lasten ja nuorten kirjallisuuden estetiikka ja sen pedagogiset sovellukset. Osa keskittymisalueista taas heijastelee ja on vahvasti esillä juuri tämänhetkisessä aikalaiskeskustelussa Suomessa ja muissa Pohjoismaissa, ja osasta on jo ilmestynytkin tutkimusta. Yksi tärkeä teema täällä on tämä intersektuaalinen ja myös queer-teoreettinen lähestymistapa, ja siitä mä nostan vielä tähän esitelmäni loppuun yhden teeman, jos meillä aikaa on vielä käsitellä intersektuaalisia tai queer-teoreettisia avauksia lasten ja nuorten kirjallisuuden tutkimukseen. Esimerkiksi edellä esitellyn Africa Taylorin ajatukset maailmasta selkeästi luotu kulttuuridikotomian alle jakautumattomana sekasotkuna tai sotkuisuutena resonoivat, ja Taylor myös tämän ääneen lausuu vaikkapa queer-käsitteen alle menevien kulttuuristen ymmärtämisten ja selittämisen tapojen kanssa. Sen sijaan, että viitattaisiin alkuperäisen merkityksen mukaisesti pelkästään seksuaalisiin vähemmistöryhmiin ja heidän oikeuksensa toteutumiseen, queer-käsite on nykyään termi ajattelutavalle ja yhteiskunnallis-poliittiselle suuntaukselle, joka aktiivisesti kyseenalaistaa ja rikkoo seksuaalisuuteen ja sukupuoleen liittyviä normeja, ja pyrkii myös poistamaan sukupuoleen ja seksuaalisuuteen liittyviä ahtaita lokeroita. Ajattelutavan pohjalta on kulttuuri- ja sukupuolen tutkimukseen syntynyt queer-teoriana tai tutkimuksella tunnettu suuntaus, jossa pyritään tunnistamaan ja paikantamaan seksuaalisuuden moninaisuuden paikkoja ja toteutumia yhteiskunnassa. Esimerkki artikkelina tässä on yhdysvaltalaisen kirjallisuuden tutkija Lance Weldy artikkeli Kattu Kassisesta. Tämä on siis Van Buchenin sivustolla julkaistu artikkeli. Lance Weldy analysoi artikkelissaan Astrid Linkerinin tuttua Kattu Kassis-sarjaa queer-lähestymistavan pohjalta. Weldyn mukaan Kattu Kassisen kaltainen mieslapsihahmo voi toimia tekstissä jonkinlaisena kumouksellisena toimijana ja paljastaa perinteisten ideologioiden valta-asetelmia sekä ehdottaa vaihtoehtoisia mahdollisuuksia toimia ja ajatella. Ruotsissa ja totta kai myös Suomessa tunnetun ja suositun lastenkirjatrilogian Carlson på tåget, eli Kattu Kassisen, on nähty Weldyn mukaan edustavan tällaista mieslapsihahmoa lapsille tarkoitussa teksteissä, erityisesti hänen erikoisuutensa ja epäsovinnaisuutensa, josta Weldy siis käyttää käsitettä queer, haastaa normit epäsovinnaisuutensa kautta. Trilogiassa Kassisen toiminta vertautuu 1900-luvun puolen välin ruotsalaisen yhteiskunnan ja kaupunkiyhteisen normion mukaiseen todellisuuteen. Ja juuri Kassisen epäsovinnaisen toiminnan, narsismin ja perimmäisten halujen häpeilemättömän täyttämisen ja näitä tukevan epäloogisen tai harhaanjohtavan retoriikan kautta hänestä piirtyy kuva queerina, ympäröivällä yhteiskunnalle outona ja marginaalisena hahmona, jonka outuus tekee tästä samaan aikaan sekä salassa pidettävän tai jollakin tavalla piilotetun että etualaistetun ja hyvinkin näkyvän hahmon. Tätä näkyvyyttä Weldyn mukaan myös hahmon karismaa kasvattaa hänen normien vastainen toimintansa sekä ristiriitainen suhde normatiiviseen todellisuuteen. Hän elää sekä sivussa siitä että piilossa siitä, mutta samaan aikaan hän vaatii häpeilemättömästi tulla tunnustetuksi ja nähdyksi. Kattokassisen queer-lyönnös syntyy lukuisesta määrästä kulttuurisia oppositioita, joita hän olemuksellaan ja toiminnallaan uhmaa. Hän on sekä luonnollinen että keinotekoinen, ollen siis lentävä mies, jolla on nappi mahassaan ja jonkinlainen sisäänrakennettu potkuri selässään. Lisäksi hän on sekä lapsi että aikuinen, määrittymättä lopulta tarkoin kummaksikaan. Weldyn mukaan hän liikkuu joko kategorioiden välillä tai on kokonaan niiden yläpuolella.
Viime kädessä klassinen, siis queerinä, mieslapsihahmona sekoittaa ja kyseenalaistaa lapsenne aikuisen binaarisia perinteitä. Jos ei lyhyesti se kattokassisesta. Ja mulla oli tässä vielä jonkun verran asiaa tästä samansukupuolisten suhteiden kuvaamisesta ja sen arkipäiväisyydestä nimenomaan suomalaisessa kirjallisuudessa, lasten ja nuorten kirjallisuudessa, joten mennäänpä tämä vaikka vielä tästä ennen sitten keskustelun avauksia. Koska yksi 2000-luvun aikana tapahtuneista suurista muutoksista suomalaisessa lasten ja nuorten kirjallisuudessa on juuri samansukupuolisten suhteiden kuvaamisen arkipäiväistyminen ja niiden ei-ongelmalähtöinen kuvaaminen, jonka puutteeseen on kiinnitetty huomiota vielä vuosituhannen vaihteessa pieni suuri maailma lasten kirjallisuushistoriassa sekä samoihin aikoihin Päivi Heikkilä Halttusen ja Kaisu Rättiän toimittamassa Nuori kirjan peilissä artikkelikokoelmassa. Ensin mainitussa on huomattu, että homoseksuaalisuutta on vielä 1990-luvulla kuvattu monesti ongelmien kautta. Suomalaisen nuorten romaanin ensimmäinen homoseksuaalinen poikahenkilö löytyy Carl Grynin mukaan Henna-Riikka Romon elämänviivateoksesta vuodelta 1996, ja siinä homous koettiin vielä vahvasti häpeällisenä, eikä päähenkilö lopultakaan pystynyt nauttimaan elämästään. Gryn jatkaa homoseksuaalisuuden kuvausten säilyneen ongelmallisena 2000-luvulle saakka siinä mielessä, selkeästi homoseksuaalisen nuoren seksuaali-identiteetin kuvauksia ei nuorten kirjoissa ole 2000-luvun alkuun juuri esiintynyt, vaan niiden sijaan erilaisia normista poikkeavia seksuaalisuuksia on käsitelty häpeän ja vihjailujen ja sivustakatsomisen ja komiikan sekä yliymmärtämisen ja selittelyjen kautta. Yksittäisiä teoksia, joissa homoseksuaalisuutta käsitellään, löytyy toki jo 70-luvulta esimerkkinä Päivi Heikkilä Halttunen mainitsi Maria Flyktin nuorisoromaanin Omppo, joka määrittyy vielä hyvin vahvasti tämmöiseen ongelmarealistiseen perinteeseen, ja myöskään siinä homoseksuaalisuus esitetään vielä yksittäisenä hairahduksena päähenkilön elämässä. Seksuaalivähemmistöihin kuuluvia hahmoja kuvattiin pitkään sivuhenkilöinä esimerkkinä yhteiskunnassa ilmenevästä moninaisuudesta, jonka lopputulemana on useimmiten ollut henkilöhahmon ajautuminen ongelmiin. Tavallaan ongelmallista on ollut myös se, että homoseksuaalisuuden tuleminen osaksi kirjallisuuden aiheistoa ajallistuu 1990-luvulle, jolloin laajemminkin erilaisten vaiettujen ja tabuina pidettyjen aiheistojen käsittely lasten ja nuorten kirjallisuudessa alkoi saada jalansijaa nimenomaan lasten ja nuorten kirjallisuudessa. Ongelmallista se on siksi, että nyt 2021 vuonna 1990-luvun nuorten kirjallisuutta katsoessa ja myös siitä tehtyä tutkimusta ja kirjallisuushistoriaa katsoessa nuorten kirjaa käsittelevissä tutkimuksissa homoseksuaalisuudesta kirjoittamista käsitellään toistuvasti nuorten kirjallisuuteen vyöryneiden uusien tabuaiheiden yhtenä edustaja. Eli tutkimuskirjallisuudessa usein tämä on johtanut nuorten kirjallisuuden aihealueiden listauksiin, kuten vaikka ei toivottu raskaus, abortti, raiskaus, itsetyydytys, homoseksuaalisuus, nuoren ja häntä huomattavasti vanhemman välinen rakkaussuhde ja insesti. Näiden aihealueiden nähtiin 1900-luvun lopussa menettäneen aiemman tabuluoteensa ja tulleen nuorelle suunnatun kirjallisuuden kuvaamisen kohteeksi, mikä on luettu hyväksi asiaisesti. Toisaalta juuri edellisen kaltainen listaus havainnollistaa hyvin muuttunutta ilmapiiriä tai sitä ajatusmaailmaa, jossa vielä reilu 20 vuotta sitten elettiin, eli tutkimuksessa tunnistetaan ongelma, mutta yhtä kaikki seksuaalivähemmistöjä tai muita seksuaalisuuksien kirjoja siinä, missä seksuaalista väkivaltaa saatetaan kirjallisuushistoriassakin käsitellä samassa yhteydessä eri esimerkkinä uudenlaisesta nuorten kirjallisuuden aiheistosta. Syynä saattaa olla se, että ilmiöiden kuvaukset ovat olleet vielä tuossa vaiheessa niin vähäisiä ja uusia, että ne ovat olleet kuvaukset ovat olleet kätevä esittää esimerkkinä uudenlaisista avauksista. No niin tai näin, 2000 ja 2010-luvulla suhtautuminen sukupuolisen suuntautumisten moninaisuuteen on voitu nähdä neutralisoituvan ja näkökulman siirtyneen ongelmalähtöisyydestä neutraalinen tai positiivissävytteisyyden suuntaan. Esimerkiksi Sallasin mukaan vuoden 2012 jäljellä teoksessa lesbous ohitetaan jo täysin normaalina, sitä ei oikeastaan edes mainita kohostetusti.
Vilja Tuuli ja Huotarisen menestysteos Valoa, valoa, valoa ei problematisoi ihastumista samaan sukupuoleen. Ennen kaikkea se löytää kuvauksensa kielen, joka etäännyttää kuvauksen perinteisestä ongelmarealistisista kuvauksista. Oikeastaan siis homo-, hetero- ja lesbomäärittelä pelaamisen sijasta 2000-luvun nuorten kirja on ehkä hypännytkin suoraan moninaista kirjoja vapautta ja estetiikkaa korostavaan intersektionaalisuutta ja queer-asennetta kohti. Summaten voi sanoa, että seksuaalinen suuntautumisen tajuamisesta tai muiden seksuaalisen suuntautumisen hyväksymisestä ei ole 2010-luvulla enää nuorten kirjallisuuden kerronnalliseksi jännitteeksi saati sitten tabuksi, joka pitäisi enää rikkoa. Ehkä tästä esimerkkinä mä voisin vielä lukea katkelman Super Marsu-kirjasta, joka ilmentää myös tällaisten perhekäsitysten laajenemista suomalaisessa kirjallisuudessa. Eli otetaan tämä katkelma Paula Norosen 2011 jo 10 vuotta sitten ilmestyneestä Super Marsuja kutistuva kouluteoksesta. Eli koulun pihalla olivat saapuneet melkein kaikki vanhemmat tasan kello 10. Moni jutteli uudesta oudosta musiikkikoneesta ja musiikkiluokan katoamisesta. Koulun pihalla olivat ainakin äiti, isä, vanupuikon näköinen Anneli ja Pertti. Aina kun minulla on joku vanhempi juttu, minulla on paikalla 4 vanhempaa. Joillakin oli paikalla isä ja äiti, niin kuin Simolla. Monarannalla oli isä, äiti hänellä ei ole ollenkaan. Tero Uuttasella on 2 isää ja Kirsikka Kurjenmaalla on 2 äitiä. Hyvin erilaisia perheitä. Se on hauskaa, koska se vaikuttaa myös suoraan siihen, millaisia syntymäpäiväjuhlia luokkakavereilla on. Joskus tuntuu, että isävoittoiset synttärit ovat herkkupainotteisia ja saa syödä niin paljon kuin ikinä haluaa. Ja äitivoittoisissa taas on enemmän hauskaa ohjelmaa. Rasva-Anteron vanhemmat eivät ole tehtyneet paikalle, mutta niiden palvelija oli vähän säälitti Rasviksen puolesta. Tämä siis nykyaikaisesta perhe- ja vähemmistö- ja sateenkaarikuvauksesta. Päätän tältä erää esitelmäni tähän. Kiitos kuulemisesta. Tosiaan nämä diat on tulossa myöhemmin vielä jakoon ja sen takia tähän on kerätty aika mittaviakin kirjallisuuslistoja lasten ja nuorten kirjallisuuden tutkimuksesta, joten teoksia, jotka ovat olleet aineistona tälle esitelmälle ja muuten tärkeitä teoksia suomalaisittain lasten ja nuorten kirjallisuuden tutkimuksessa löydätte lisää sitten näistä dioista. Mutta kiitos kuulemisesta ja näillä ja aiheen käsittelyssä ainakin itselle aina alkaa ajatukset risteilemään ja yhdistymään uudella tavalla sekä esitelmää valmistellessa, että sitä nyt jo tässä puhuessakin on tullut monenlaisia ajatuksia mieleen. En tiedä, onko teille käynyt samoin.